Tervetuloa jälleen R-Rally Cupin pariin. R-Rally Cup koki kaudelle 2020 pieniä sääntömuutoksia. Luokkia oli tullut tälle kaudelle tuplasti lisää ja osakilpailuja hieman viime kautta enemmän. Luokkia oli yhteensä 20 kappaletta, joista kuitenkaan aivan kaikki ei lähtiöitä riittänyt. Sarjan oli ilmoittautuneita yhteensä 110 paria. Tällä kertaa myös sarjalaisten mukaan luokkiin pääsi ajamaan myös ei-sarjalaiset, ja tämä varmasti näkyy myös sarjalaisten määrässä, koska sarjaan ilmoittautuminen ei automaattisesti taannut parempaa lähtöpaikkaa. Osakilpailuja sarjassa piti alun perin olla 8 kappaletta, joista 4 ajettaisiin talvella ja 4 kesällä, ja yhteensä 6 parhaan tulokset laskettaisiin loppupisteisiin. Tässä vaiheessa kauttahan tiedetään, että aivan tämä ei kuitenkaan toteutunut. Myös tänä vuonna oli mukana viime vuodesta tuttuja nimiä, kuten sarjan kakkonen Tatu Soisalo, kolmonen Werner Säisä, vitonen Petteri Rantanen sekä Mika Kaapu, joka kasutteli sarjan 6. Sarja käynnistyi tammikuun loppupuolella Sonkajärvellä, jossa sarjalle vieraili jo viime vuonnakin. 221 paria ilmoittautui kisaan, joista sarjalaisia oli 75. Kisassa ajettiin yhteensä 4 erikoiskoetta, joista osa jo viime vuodeltakin tuttuja. Jani Soukka, edessä jälleen uusi R-Rally Cup-sarja. Viime kaudella mitalit jäivät hiuskarvan päähän. No niin, ne valitettavasti jäi, että tiukkaa kappaleja Herrosin kanssa ja kiitoksia siitä sille. Tänä vuonna korjataan akka ja hoidetaan pinaalit kotiin vai? Ei, tänä kautta ei ajeta koko sarja, että käydään yksittäisiä kilpailuja vaan ajamassa. Että pisteitä ei saada niin paljon luokasta, että ei lähdetä jatkamaan. Millä mielellä lähdetään tänne kauden avaukseen? No, Tammisaarissa viimeis ajettu, että eilen kärrylle auto ja nyt lähdetään ajamaan, että aika rennon mieli. Eli ranteita notkistellaan tuolla ykköseekolla? Kyllä vain, kyllä vain. Ehkä koko päiväkin. Tommi Sakala viime vuonna mukana myös täällä R-Rally Cupissa, mutta se kausi jäi vähän lyhyeksi. Joo, se jäi 3. jälkeen muistaakseni Piippolassa kesken siellä. Tuli veivikurkista lohkon kyljestä ja tuli uusi moottori, piti ajaa sillä Ikaalisissa, mutta se hajosi sitten jo testeissä ja se on nyt takuukorjauksessa sitten Jenkeissä. Ja nyt sitten koppuloitiin tämä viime talven moottori sitten kasaan ja sitä on pikkusen päivitetty ja se on ihan ok nyt ollut. Että auto on ollut 2 kuukautta nyt kunnossa, mutta tässä viimeisen viikon aikana niin siinä on ilmennyt kaiken näköistä pientä ongelmaa ja niitä on nyt parsittu. Että tänään aamulla saatiin se niin kuin kuntoon, että ei mennyt niin kuin viime tippaan, mutta kuitenkin. Nyt se pitäisi olla ihan kyllä kunnossa. Että vähän käytiin joulun jälkeen sitä koittaa ja kyllä se niin kuin pelaa. Sitten nyt siihen tuli noin rattivaihteet sitten, kun Hirvosen Mikko niitä Nesterallissa niin kehui, että oli hieno ajaa, niin täytyy sitten koittaa tuommoista, että millainen se on. Että en tiedä, käytänkö läppiä vai keppiä, sen näkee sitten tuolla. Kerropa hieman autosta lisää. Kyseessä ei todellakaan ole mikään ihan peruseskortti. Joo, ei. Se on Duratecin moottorilla 2.3 ja 330, kyllähän siitä nyt 300 siihen jätettiin tähän ajoon. Että sen verran siinä on voimaa ja 5-vaihteinen se kun suorakytkentä ja sitten läppävaihteet. 1000 kiloa ja 300 heppaa, kyllä se on nyt aika lailla, niin kuin pitäisi olla kilpailukykyinen. Ainakin viime vuoden Piippolan ajoista muistamme, että vauhti oli todella kylmä. No joo, se meni ihan hyvin, että nyt Piippolassa on viimeksi ajettu kilpaa, että taas, että siitä on yli vuosi, että katsotaan, kuka se lähtee nyt sitten rullaan, että tuolla uudella Misukalla en ole ajanut ikinä tällä uuden mallin pyörällä, että semmoista on nyt alla ja katsotaan, kuka se tuo pitää sitten jäisillä teillä. Onnea matkaan. Kiitos. Tämän vuoden sarjassa myös nuottiluokkalaiset pääsivät taistelemaan sarjapisteistä. Luokassa 15 kaksivetoiset yli 1000 kuutioiset laitteet.
mukana yhteensä 14 paria, joista 6 kaavuttelin sarjapisteistä. Avaus erikoiskokeella luokan nopein oli mukaan Lemmetti. Hän ei kuitenkaan ajanut pisteistä. 1,8 sekuntia hävisi sijaintillaan Topi Vänttilä. Sarjalaisten kakkonen oli Henrik Salo Uwe Pemarillaan 10 sekuntia pohjista. Ja hänestä vain 0,7 sekuntia jäi Juho Pietikäinen Adam Oppelillaan. Lennetti oli nopein myös kakkosella, mutta kakkoseksi kastellut Max Karhapää jäi ainoastaan 0,5 sekuntia. Vänttilä oli nyt neljäs, mutta säilytti kakkospaikkansa. Karhapää nousi sarjalaisten kakkoseksi ohi Salon. Marko Kinnunen tekaisi luokan pohjat kolmosella ja viimeisen kolmostilan tiesi luokan voittoa Lemmetin nenän edestä. Lemmetin edessä viimeisellä tyhjäisellä pätkällä yli 20 sekuntia. Maalissa Lemmetti hävisi 4,3. Max Karhapää teki loppukisasta hyvää kirjaa ja viimeisen ekon pohjat. Se ei kuitenkaan tällä kertaa aivan riittänyt, vaan Vänttilä osoittautui 1,2 sekuntia nopeammaksi ja vei korkeimmat sarjapisteet Karhapään nenän edestä. Kolmanneksi korkeimmat sarjapisteet kuittasi puolestaan Juho Pietikäinen jäänen kärjelle 0,5 minuuttia. Luokassa 16 eli Luotti hisseissä ei ollut sarjalan pisteestä ajavia, mutta Ville Hanhisuonen vauhti on huomioon arvoista. Sillä hän oli koko porukan toiseksi nopein kaksivetoauton kuljettaja Hittori Kemarillaan. Luokassa 12 mentiin yleiskilpailun kärkivauhtia, olihan kyseessä nelivetoautot ja nyt ajettiin myös Nuotista. Pohjatapaukseen tekasi Kai Hyttinen 500 heppasella Mitsullaan. Tapani Hulkkonen jäi 24 sekuntia ja Mika Rampanen 24. Hyttisellä pohjat myös kakkosella ja Hulkkonen oli tauolla perässä jo yli 0,5 minuuttia. Kahdella viimeisellä EK:lla Hyttinen tuplasi eron perässä kuljoihin ja voitti lopulta minuutilla ja 10 sekunnilla Rampasen, joka viimeisellä kuittasi ohi Hulkkosen ja nousi kakkoseksi. Hulkkoselle kuitenkin sarjan toiseksi korkeimmat pisteet. Sitten siirrytään nuotittomien luokkaan ja luokkaan 1 historikitalle 1350 kuutiota lähtiöitä 14 paria, joista 5 paria kaasutteli pisteistä. Tässä pääsimme hetkiseksi viime kauden sarjassa 7. ajaneen Jani Soukan Peugeotin kyytiin. Alkutahdit luokassa heilutteli sarjan ulkopuolella ajanut Niko Allinen. Tuntumassa seurasivat kuitenkin Jani Soukka sekä Jussi Lappalainen eskortilla. Kakkoserikoiskokeella pohjat ajoi Soukkaa ja nousi luokan kärkeen ennen Allista. Lappalainen oli kolmantena tauolle tultaessa ja kiinni sarjan toiseksi korkeimmissa pisteissä. Soukan hyvin alkanut kisa sai takapakkia EK:lla 3, jossa hän menetti luokan kärkipaikkansa. Lopullinen niitti tuli kuitenkin erikoiskokeella 4 ulosajon takia. Matkanteko päättyi keskeytykseen ja näin avauskisasta ilman pisteitä. Allinen ja Lappalainen taistelivat puolestaan tiukasti luokkavoitosta. Lappalainen siirtyi kärkeen 3:lla, mutta Allinen venyi viimeisellä ohi ja luokan voittoon. Korkeimmat sarjapisteet kuitenkin Lappalaiselle 3,6 sekunnin tappiolla Alliselle. Viimeisellä erikoiskokeella kolmanneksi kiri Ari Liimatainen, joka otti toiseksi korkeimmat sarjapisteet ennen kolmanneksi ajanutta Jari Päivärintaa. Isompien historiikkien puolella sarjapisteistä ei ajanut kukaan. Luokan nopein oli kuitenkin Esa Huovinen, jolla yritys riitti. Luokan
luokka kolmonen, eli viljetyt laitteet alle 1650 kuutiota, lähtiöitä 19 paria ja sarjapisteistä näistä ajoin 11. Avauserikoiskokeen nopeammin selvitti uuden Opel Corsan rattiin siirtynyt Juho Nykänen. Jättäen sekunnilla E-sarjaa ajavaa Juha-Pekka Suurosta. Nyt täyden sarjan kiertävä Marko Mansikkamäki oli startilan avauksen kolmas, 4.6 perässä. Mikko Kurkela oli Citykallaan seuraava. Tomi Sarja jo 13 ja viime vuoden kutonen Mika Kaapu puoli sekuntia Saaresta. Nykäsen tahti kiihtyi kakkoserikoiskokeella ja nyt syntyivät 11 sekunnin pohja. Tauolla Mansikkamäki oli 15 sekunnin päässä luokan kakkosena. Kurkela jatkoi kolmospaikalla. Kaapu oli pätkän nelonen ja nousi tauolla myös kokonaistilanteessa neljänneksi. Sami Jokinen viidentenä. Nykänen jatkoi pohjilla myös kolmoserikoiskokeella ja viimeisteli pelin vikalla ollen toiseksi nopein. Maalissa voittomarginaali oli 24 sekuntia. Kurkisen loppukiri oli onnistunut. Viimeisen pätkän pohjan nostivat hänet kakkoseksi ohi Mansikkamäen. Saari nappasi luokan nelostilan ohittaen Kaavun vajalla 3 sekunnilla. Luokassa 4 viritetyt alle 2100 kuutioiset lähtiöitä 17, joista sarjapisteestä ajoi 6. Luokassa kärkitilat miehittivät avauksessa ei-sarjalaisen Markus Mäkitalon ja viime kauden sarjassa 8. ajaneen Juha Hartikaisen johdolla. Paras sarjalaisista oli Vesa Pulkkinen 6. mutta yli 23 sekuntia pohjista. Tomi Riihimäki oli sekunnin perässä ja Jari Korhonen jäi 1,5 lisää. Mikko Jalava oli kakkosen nopein kuljettaja, mutta avauksessa hangessa vietetyt yli 4 minuuttia tiputtivat sijoituksen kauas kärjestä. Vesa Pulkkinen jäi Jalavasta 9 sekuntia ja oli sarjalaisten kakkonen. Tauolla luokan kärjessä kaasutteli Hartikainen ennen Aki Karviasta, joka oli jäänyt 6 sekuntia. Sarjalaisista parhaana Pulkkinen 4. 21 sekuntia kärjestä. Perässään Korhonen sekä Riihimäki vain 7 sekuntia. Jalava tekasi pohjat myös 2. erikoiskokeelle, mutta sijoitus oli luokan viimeinen, mutta sarjapisteitä tuli 5. tilasta. Luokan voittoon kasutteli Hartikainen, mutta korkeimmat sarjapisteet matkasivat Kulttisen mukana jääliin. Korhonen jäi 7 sekuntia Pulkkisesta ja sarjan toisi korkeimmat pisteet. Riihimäelle sarjan 3. piste. Luokassa 5 kilpailtiin viritetyillä yli 2100 kuutioisilla laitteilla, lähtiöitä 27, joista sarjalaisia 13. Kauden 18 mestari Kari-Pekka Saari oli vihdoin löytänyt vauhtinsa ja oli luokan nopein huimalla pohja-ajalla. Ei sarjalaisista, Jari Viitasaari jäi 12 kilsan EK:lla 20 sekuntia. Jani Rihu jäi Volvollaan 0,5 sekuntia lisää ja Tommi Sakala eskortillaan 27 pohjista. Antti Rintamäki jäi 0,3 sekuntia Sakalasta. Jankari Väisänen saman verran Rintamäestä. Saaren hyvä vire jatkui myös kakkosella ja nyt syntyivät toiset pohjat ja taukojohto oli jo yli 0,5 minuuttia. Rihu ajoi toiseksi nopeamman ajan ja nousi kakkoseksi tauolla ennen Viitasaarta. Tämä kaksikko oli kiinni myös korkeimmissa sarjapisteissä.
Sami Ahonen oli tauolla neljäntenä 6 sekuntia Rihusta ja Jarkko Jokiperä viides tasa-ajalla Antti Rintamäen kanssa. Kari-Pekka Saari oli tämän kertaisessa kisassa ylivoimainen. 4 pohja-aikaa 4:stä tiesi 42 sekunnin luokka voittoa ja täysiä sarjapisteitä. Viitasaari piti kakkospaikkansa, mutta hänelle ei pisteitä tullut, joten kakkostilan pisteet menivät Väisäselle 55 sekuntia voittajasta. Kolmostilalle Ahonen ennen Rintamäkiä, joka kiri viimeisellä EK:lla ohi Jokiperästä. Rihuti tippui kutoseksi huonon viimeisen erikoiskokeen ansiosta. Luokassa lähtiöitä 25 paria ja näistä 11 päästäni sarjan pisteistä. Viime kaudella viidenneksi jäänyt Petteri Rantanen lähti hakemaan hyvää menestystä tämän vuoden sarjasta. Luokan uudet haastajat Kai Mäkelän johdolla olivat kuitenkin valmiita iskemään kapuloita rattaisiin. Mäkelä olikin avauserikoskokeen nopein, mutta vain 0,6 sekunnin erolla Rantaseen. Pauli Sinkkonen ja Jarmo Moisanen olivat seuraavilla tiloilla. Sarjalaisten neljäntenä oli avauserikoskokeella pyörähtänyt Markku Tuoriniemi 24 sekuntia pohjista. Mäkelän matkenteko päättyi kakkoselle tekniikka vikaan. Pohjat menevät nyt Tuoriniemelle ennen Sinkkosta ja Rantasta. Kolmikko oli EK:lla 1,9 sekunnin sisässä. Tauolla kärjessä oli Rantanen, 5,2 perässään Sinkkonen ja Markku Tuoriniemi oli jäänyt kärjestä 22 sekuntia. Tuoriniemelle pohjat myös kahdella viimeisellä erikoiskokeella, mutta avauksen mentyä penkin alle sijoitus vastaa luokan kolmonen 14,5 sekuntia voittajasta. Rantanen avasi kautensa voitolla, mutta tiukkaa oli, sillä Sinkkonen jäi ainoastaan 5,8 sekuntia. Kolmas tila Tuoriniemelle ja Pasi Kämäräiselle neljänneksi korkeimmat sarjapisteet. V1600-luokassa mukana autoja 16 kappaletta, joista 6 kasutteli sarjapisteistä. Timo Karhinen aloitti Hondallaan pohjilla. 6 sekuntia jäi ei-sarjalaisena ajanut Kalle Hämäläinen, joka oli myös vaihtanut Hondaa. Kymmennyksen lisää puolestaan Petri Poimaa. Sarjalaisista Henri Kalliomäki oli 4. ja uudella autollaan Mika Ilomäki 7. nopein. Kakkosella pohjien makuun pääsi myös Poimaa ennen Hämäläistä ja Karhista. Tiukkaa oli, sillä kärkikolmikko oli ainoastaan 2,1 sekunnin sisässä. Tauolla kärjessä oli Karhinen perässään Poimaa 4 sekuntia ja Hämäläinen pari kuppia lisää. Sarjalaisten kakkosena oli Kalliomäki ja Ilomäki oli kiinni sarjan 3. korkeimmissa pisteissä. Kolmosella Karhinen piti vielä paikkansa, mutta viimeisellä kärkeen tuli eroa yli 20 sekuntia. Hämäläinen puolestaan kellotti pohjat nousten luokan voittajaksi. Karhinen luokan kakkosena, mutta suurimmat pisteet matkasivat hänelle.
Kolmanneksi Kiri Kalliomäki ja toiseksi korkeimmat sarjapisteet. Niko Törmä oli viides, mutta saalisti kolmanneksi korkeimmat pisteet sarjalaisista 1,5 minuuttia kärjelle jääneenä. Neljänneksi ajoi puolestaan Mika Ilomäki. Eli B2-tonnisissa lähtiöitä viisioista kaksi sarjapisteistä. Kajaanin Olli Piirainen oli avauksessa suorastaan purskaava ajaen 1,5 minuutin pohjat Kristian Pannulaan. Hän ei kuitenkaan sarjapisteistä ajanut. Pannula oli sarjalaisen nopein 9 sekunnin erolla Jarno Pentinpuro. Piirainen oli nopein myös kakkosella ja johti tauolla jo 15 sekunnilla. Kakkostilasta väänsivät kättä Pannula sekä Leiviskä, eroa kaksikolla vain 0,5 sekuntia. Pentinpurolla eroa kärkeen 23. Kolmannella erikoiskokeella Pannula jo ulos ja ainoa sarjapisteitä saalistanut oli Pentinpuro ollen luokan 3. nopein. Edelleen ehtivät sekä Piirainen että Leiviskä. Luokka 9, nuorten luokka, sai ajaa tällä kertaa yksinään ja autoja mukana peräti 18 paria, joista vain 5 kaasutteli sarjan pisteistä. Yritystä jo oli avauserikoiskokeilta asti tässä Ritamäen tyylinäyte. Viime kauden sarja kolmonen Werner Säisä lähti hakemaan Petrausta sarjasijoituksensa. Avauksessa nopeammin kaasutteli kuitenkin ei-sarjaa ajaava Valtteri Koski Hondalla. Säisä tutulla rellullaan kakkosena 6 sekuntia jääneenä. Konsta Saarinen oli kolmas, mutta sarjapisteestä hänkään ei ajanut. Tomi Tiilikainen oli sarjalaisten kakkosena, mutta jäi pohjista jo 40 sekuntia. Ja Timo Koskinen kolmas reilun minuutin päässä heti avauksen jälkeen. Kakkosella Saariselle pohjat. Koski jäi 3 ja Säisä 7 sekuntia. Tiilikainen jo 24. Koski säilytti johtonsa 10 sekunnilla ja Saarinen nousi pohjillaan kakkoseksi vain 10:llä Säisän edelle. Tiilikainen sarjalaisista kakkosena, mutta jo 34 sekuntia kärjestä. Koskinen kolmas, eroa kärkeen jo 2 minuuttia. Luokassa nähtiin loppulenkillä upea taistelu. Viimeiselle EK:lle lähdettäessä puntit olivat tasan Saarisen ja Säisän kesken. Säisä panosti viimeiselle EK:lle ja rykäisi peräti 13 sekuntia Saarista nopeammin ja otti avausvoiton luokassaan ja korkeimmat sarjapisteet. Kosken matka päättyi puolestaan hankeen ja hän keskeytti. Saarinen luokka kakkosena, mutta kakkossarjapisteet otti Tiilikainen lähes 2 minuuttia kärjelle jääneenä. Kolmas oli Koskinen 4 minuuttia kärjestä. Luokka 11, nelivedot lähtiöitä 8, sarjalaisia 5. Jo viime kaudella osakilpailun voittaja ajanut Joni Tolonen oli Mittulan selkeästi 23 sekunnin erolla nopein ykkösellä ennen Petri Ylistä. Sauli Väisänen jäi jo 4 sekuntia. Myös kakkosella Toloselle pohjat ja tauolla johto jo 38 sekuntia Yliseen ja Väisänen oli jäänyt 12 minuuttia. Kahdella viimeisellä Tolonen repi lähes 15 sekuntia lisäeroa Yliseen ja voitti luokan lopulta 52 sekunnin erolla ja täysi pistepotti hänelle. Väisänen jäi jo yli 2 minuuttia ollen luokan kolmonen. Thank you.
BMW Original-luokassa, eli luokassa 17 lähtiöitä 13 ja 5 näistä kaasutteli myös sarjan pisteistä. Sarjassa jo viime vuonna vauhtiaan väläytellyt John Ruotsalainen oli avaus EK-luokan nopein. Tero Karppi jäi 11 ja väliin mahtui ei-sarjalainen Sami Laurila. Ville Pulkkinen oli sarjalaisista kolmas 17 pohjista. Kärkikaksikko oli sama myös kakkosella, ruotsalaisen nykästeessä 3,5 sekuntia lisää eroa. Tauolla sitä oli jo 14, Pulkkinen piti kolmospaikkansa. Luokan voittajaksi kaasutteli sarjan ulkopuolinen Riku Koski, joka ajoi pohjat kahdelle viimeiselle ja jätti Karpin lopulta 14 sekunnin päähän. Karpille kuitenkin korkeimmat luokkapisteet, sillä viimeisellä ruotsalainen vietti yli 4 minuuttia kärkeä kauemmin ja tipahti kauas kärjestä. Kakkoseksi sarjalaisista Pulkkinen ja Sami Hakkoselle kolmanneksi korkeimmat pisteet. Ruotsalainen siis nelosena. Luokka 18 tällä kertaa lähtiöitä ei ollenkaan, kuten ei myös luokassa 19. Luokka 20, rotot, kaksivetoiset lähtiöitä, 4 kappaletta, joista 3 kaasutteli sarjan pisteistä. Nopein oli kuitenkin ei-sarjalaisista Mika Runtti Volvollaan, kukistaen kaikki sarjalaiset kuljettaja. Jarno Puupponen jäi Mersullaan 5,1 sekuntia ja Kari Herronen Starletillaan jo 10,4. Runtti vei pohjat myös kakkosella ja repi eron tauolla jo 14 sekuntin ennen Puupposta. Herronen oli perässä jo 26 sekuntia. Runtti ajoi pohjat vielä kolmoselle, mutta varmisteli nelosella ja voittomarginaali oli lopulta 80 sekuntia korkeimmat sarjapisteen vieneeseen Puupposeen. Viimeisen pohjat ajanut Herronen oli toinen sarjalaisista jäänyt voittajasta 32 sekuntia. R-Rally Cupin kauden toinen osakilpailu piti ajaa Joutsassa helmikuun toisena viikonloppuna. Talvi teki kuitenkin tepposensa ja kisa toisensa jälkeen jouduttiin perumaan tai ainakin siirtämään myöhempään ajankohtaan. Näin kävi myös kaasujalkarallin osalta, joka siirrettiin helmikuun loppuun. Näin ollen toisen osakilpailun paikan otti Torniossa ajettu Tornioralli. Täällähän lunta kyllä riitti, mutta kisapäivän plussa keli ei tarjonnut aivan niin talvisia olosuhteita kuin olisi saattanut olettaa. Kisaan ilmoittautui mukavat reilut 200 kuljettajaparia. Näistä sarjapisteistä taisteli noin 60. Kilpailussa ajettiin yhteensä 7 erikoiskoetta, joista 1 sekä 4 aivan kilpailukeskus Torandan välittömässä läheisyydessä. Erikoiskoekilometrejä reitille kertyi reilut 50. Lähtöjärjestyksessä tällä kertaa päästettiin ensimmäisenä reitille V1600-luokan autot. Luokka 7 eli V1600-luokassa lähtiöitä peräti 17 kappaletta, näistä 4 kaasutteli sarjan pisteistä. Avauskisassa keskeyttämään joutunut Joonas Tonteri kellotti alkulenkille sijoitukset 3., 2. ja pohjat ja siirtyi luokan kärkeen taukotuloksissa. Kakkosena oli Ville-Pekka Hast, joka oli 6 sekuntia perässä, mutta hän ei sarjapisteistä ajanut. Sarjalaisista kakkosena oli Niko Törmä. Kärkeen matkaa kuitenkin jo 1,5 minuuttia. Sitten pääsemme hetkiseksi Janne Rissasen kyytiin ja kisan kolmos erikoiskokeelle.
Rissanen oli ennen kolmosta kiinni luokan kakkospisteestä, mutta kolmosella Lapin luonto kävi liian kutsuvaksi ja heidän oli tutustuminen lumihankeen. Kolmosekon jälkeen Rissanen 18 sekuntia törmää perässä ja luokan kolmansilla pisteillä. Tonteri hallitsi luokan tilanteita myös tauon jälkeen. Sijoitukset 2x2 ja 2x3 tiesivät kisan voittoa 34 sekunnin erolla. Hast kaasutteli luokan kakkoseksi ennen Jani Ruuskasta. Kakkospisteistä taisteltiin kovaa viimeiseen asti. Maalissa Rissanen 0,9 sekuntia nopeammin kuin Törmä ja sarjalaisista kakkonen ennen Törmää. Luokka 8 V2-tonniset. 7 paria lähti reissuun ja näistä 2 ajoi sarjan pisteistä. Kari Mutkala ajoi pohjat 3 ensimmäiselle erikoiskokeelle ja johti tauolla Jarno Pentinpuroa kuitenkin vain reilulla 10 sekunnilla. 4 viimeisellä Pentinpuro iski kirivaihteen silmään ja kiri pätkä pätkältä lähemmäs Mutkalaa. Matka loppui kuitenkin aavistuksen kesken, sillä eroa Mutkalaan eduksi jäi vielä 1,1 sekuntia. Nuorten luokkaan starttasi 11 paria, tosin kaikki eivät maalia nähneet. Näistä 3 paria taisteli sarjapisteistä. Tomi Tiilikainen avasi pelin pohjilla. Tauolla Tiilikainen oli luokan kakkosena, kun kakkos- ja kolmoserikoiskokeella pohjatajanut Valtteri Koski nousi 7,5 sekunnilla kärkeen. Hän ei kuitenkaan ajanut sarjan pisteistä. Sarjalaisista kakkosena oli Aatu Hirvikoski 1,05 kärjestä ja Nuutti Korhonen oli perässä hänestä 0,5 minuuttia. Neloserikoiskokeella Tiilikainen kiri Kosken johdon jo puoleen. Vitosella peli sitten ratkesi, kun Tiilikainen vietti lumityösulkeisissa reilut 5 minuuttia ja sijoitus tipahti luokan viimeiseksi. Luokan voittoon kaasutteli Koski, mutta korkeimmat pisteet kuittasi kuitenkin Hirvikoski ennen Korhosta. Maalissa kaksikon eroa oli reilu minuutti. Tiilikaiselle kuitenkin luokan 3. korkeimmat pisteet. Luokka 11, nelivetoiset autot. 10 kappaletta oli kuljettajia viivalla, näistä 5 taisteli pisteistä. Avauspätkän nopein oli viime vuoden sarja kakkonen ja avauskisasta poissa ollut Tatu Soisalo. Hän sortui kuitenkin varaslähtöön, joten 10 sekunnin aikasakko. Ja samoin kävi myös erikoiskokeella 2 EK:n pohjat, mutta varaslähtö. Kolmosella eroa kärkeen tuli jo reilu 0,5 minuuttia ja taukosijoitus oli luokan 5. ja sarjalaisten 3. Luokan kärjessä tauolle saapui Joni Tolonen. Johtomarginaali paikalliselle Staraan Kalle Viitasen oli reilut 10 sekuntia. Viitanen oli kolmoserikoiskokeen nopein, mutta kakkosella mahtui myös hieman ohjelmaa matkaan. Eikäpä ollut kaukana poistuneen myös kisan kolmoserikoiskokeella.
Sauli Väisänen oli luokan kolmosena ja kiinni toiseksi korkeimmissa sarjapisteissä. Loppulenkillä Tolonen kiristi vauhtiaan ja kaksilla pohjilla voittomarginaali Viitasen venyi jo puoleen minuuttiin. Väisäsen keskeyttäessä tekniikkapikan vitosen jälkeen nousi Soisalon luokan toiseksi korkeimpiin pisteisiin, kärkeen eroa reilu minuutti. Luokka 12 nelivetoiset, mutta nyt ajettiin nuotista. Lähtiöitä luokassa peräti 19 paria. Näistä vain yksi kaasutteli kuitenkin sarja pisteistä ja hän oli vain Hyttinen. Hyttinen hallitsi kuitenkin luokan tilanteita suvereenisti, vaikka paikallinen Mika Pyyny ehti johtaa luokkaa kakkosen jälkeen. Tauolla Hyttinen oli kärjessä 12 sekunnin erolla Pyynyyn. Tauon jälkeisillä pätkillä Hyttinen ajoi kahdet pohjat ja oli kakkonen ja kolmonen, vaikka maltilla tulikin. Maalissa luokka voittajana 30 sekunnin erolla Jukka Olkoniemen, jolla oli melkoinen tilanne vitos erikoiskokeella. Huonommalla tuurilla matkanteko olisi saattanut päättyä jopa hankeen. Olkoniemi paransi vauhtiaan loppua kohti ja ajoi viimeisen erikoiskokeen pohjat varmistajien luokan kakkostilansa ennen Anssi Ykköstä, joka jäi lopulta 7 sekuntia. Luokassa 13 ei sarjalaisia ollut mukana, mutta Jonna Olvonen kaasutteli R5:llä Skodallaan tämän luokan voittajaksi. Luokka 15 eli nuotista ajavat kaksi vetokuljettajaa, lähtiöitä 20 kappaletta ja sarjan pisteistä taisteli nyt 8 paria. Kolmella ensimmäisellä pohjat kaasutteli nyt F-ryhmän Bemarin puikkoihin siirtynyt Ville Hanhisuonto. Johtajan tauolla korkeimmissa pisteissä kiinni olevaa Topi Vänttistä 12 sekunnilla. Tiivissä tuntumassa seurasi Juho Pietikäinen 14 kärjestä ja kolmospaikalla oleva Max Karhapää 27. Nelosena luokassa Juuso Vormisto 34 sekuntia kärkeä perässä. Tauon jälkeen Vormisto aloitti kirinajaen pohjat, mutta joutui keskeyttämään tekniikkavikaan seuraavalla pätkällä. Vitosen pohjat menivät puolestaan Vänttilälle, joka kiri hieman Hanhisuonen johtoa. Viimeiselle lähdettiin Hanhisuonen johdolla ennen Vänttilää, Pietikäistä ja Karhapäätä. Viimeisellä kuitenkin sattui ja tapahtui. Pohjat erikoiskokeella kurvaili Hanhisuonto, mutta kakkostilalle nousi Karhapää. Häviten voittajalle 54 sekuntia, sillä Vänttilällä oli erikoiskokeella käyntimurheita ja Pietikäinen sortui puolestaan ulosajoon. Vänttilä selvisi pätkän maaliin asti menettäen lähes puoli tuntia, mutta Pietikäinen joutui keskeyttämään. Näin toiseksi korkeimpiin sarjapisteisiin nousi kiinni Jari Suontausta ennen Toni Viiroista.
Kuottihistorikkien luokassa ei sarjalaisia mukana ollut, mutta tässä tuleva Osmo Polojärvi oli luokan nopein 2,5 minuutin erolla Juhani Pelkoseen. Luokka 17 BMW Original Cup, jossa mukana 9 paria, 3 taisteli näistä pisteistä. Luokassa oli mukana myös eräs olympiavoittaja, kun Toni Nieminen istahti Jarno Saaren Bemariin ja lähti nauttimaan talvisista rallibaanoista. BMW-rallisarjaakin hallinneet Riku Koski ja Sami Laurila hallitsevan luokan tilanteita alussa ajaen pohjat ykkösellä ja kakkosella. Kolmosella oli John ruotsalaisen vuoro päästä pohjien makuun ja samalla hän nousi luokan kakkospaikalle tauolle tultaessa. 11 sekuntia erotti hänet johtavasta Laurilasta ja hän oli siis kiinni luokan korkeimmissa pisteissä. Jarmo Saari oli kärjestä 17 ja sarjalaisista kakkosena. Hänestä 8 sekunnin päässä vaani Ville Pulkkinen. Tauon jälkeen ruotsalainen jatkoi hyökkäystään 4 pohjat 4 mahdollisesta toivat hänelle luokan voiton 12 sekunnin erolla Laurila. Saari jäi loppulenkillä 10 sekuntia lisää ja otti luokan toiseksi korkeimman pisteen. Pulkkiselle luokan kolmospisteet ja väliin kiilasi vielä alussa johtanut Koski. Luokassa 20 eli protoautot, kaksivetoiset ja turbotkin mahtuvat mukaan. Avauskisassakin loistanut Mika Runtti ajoi nytkin kovaa johtajan luokkaa tauolla. Jarmo Puupponen oli 14 sekuntia perässä. Kari Herronen jäi tekniikkavian takia jo kakkoselle ja joutui keskeyttämään. Puupponen kiri tauon jälkeen ja viimeisellä erikoiskokeella hän onnistui jo heittämään Runtin ollen lopulta luokan ykkönen. Luokka ykkösessä mukana tällä kertaa vain 2 autokuntaa, molemmat kuitenkin näistä taistelivat sarjan pisteistä. Janne Solatie ajoi pohja-ajan ykköserikoiskokeella, mutta Jussi Lappalainen vastasi kakkosella siirtyen luokan kärkeen. Lappalaisen matka päättyi kuitenkin kolmoserikoiskokeelle tekniikkavikaan, joten Solatiellä oli helppo työkaasutella luokan voittoon ja korkeimpiin luokkapisteisiin. Luokka kakkosessa ei tällä kertaa sarjalaisia mukana ollut. Esa Huominen ajoi avauskisan tapaan kuitenkin luokkavoittoon. Sitten luokkaan 3 eli viritetyt autot enintään 1650 kuutiota. Lähtiöitä luokassa 14 kappaletta, joista 8 ajoi sarjapisteistä ja eräs heistä oli kamera-automme kuljettaja Jani Kuivas. Nämä kuvat tulevat kisan kolmoserikoiskokeelta ja kuten kuva kertoo, lunta kyllä riittää, mutta reitti oli paikoin loskan peittämä ja varsin petollisessa kunnossa. Luokka kolmosessa oli avauskisan kärkiviisikko paikalla. Mikko Kurkela avasi pelin parhaimmin ja ajoi pohjat 2:lle ekalle. Avauskisan voittaja Juho Nykäsen seuratessa vajaan 5 sekunnin päässä. Marko Mansikkamäkikin oli hyvin kuvioissa mukana ja luokan kolmosena 1,5 sekunnin päässä Nykäsestä.
kaapu oli jäänyt jo 15 sekuntia. Tauolla kolmosen jälkeen Kurkela edelleen kärjessä Nykäsen ja Mansikkamäen seuratessa. Kaapu oli nyt nelosena ja Jani Kuivas oli noussut viidenneksi. Kolmosluokan tilanteet ratkesivat vasta illan pimetessä. Nämä kuvat tulevat kisan viimeiseltä erikoiskokeelta ja kuten kuva kertoo, valoillahan täällä oli pakko jo ajella. Neljällä viimeisellä nähtiin upea taisteluluokan voitosta. Vitosella Nykänen kavensi eron jo 2,9 sekuntiin ja viimeiselle erikoiskokeelle lähdettäessä sitä oli enää Kurkelan eduksi 0,8 sekuntia. Viimeisellä pohjat ajoi Mansikkamäki, mutta hänen oli tyytyminen kuitenkin kolmostilaan. Eroa voittajaan ainoastaan 6,7 sekuntia. Nykänen oli Kurkelaan nopeampi myös viimeisellä, mutta vaaka kallistui Kurkelan eduksi eron ollessa maalissa 0,5 sekuntia. Liekasen Nykäsen häviävät 0,5 sekuntia kulunut tässä kolmosen erikoiskokeen pikkupenkkapusussa. Kaapu oli luokan nelonen ja Kuivakselle luokan viidenneksi korkeimmat pisteet. Luokka nelonen eli viriautot alle 2100 kuutiosenttimetriä. 16 lähtiä, joista 4 kaasutteli sarjan pisteistä. Paikalliset kuljettajat miehittivät luokan kärkitilat 3 ensimmäisen EK:n jälkeen. Jussi Teppo oli kärjessä 2. jälkeen, mutta 3. pohjat ajanut Janne Peteri nousi kärkeen 3. jälkeen. Tepon seuratessa 2 sekunnin päässä. Sarjalaisista parhaimmin aloitti Vesa Pulkkinen ajaen avauksen pohja. 3. vierähti lumitöissä yli 2 minuuttia ja sijoitus oli sarjalaisten 3. tauolle tultaessa. Korkeimmissa pisteissä oli kiinni 3. oleva Esa Ketomäki 9 sekuntia kärjestä. Tomi Riihimäki oli sarjalaisten 2. 0,5 minuutin päässä kärkipaikoista. Tauon jälkeen kärkikolmikon erot vain tiivistyivät ja ennen viimeistä kärjessä oli Teppo perässään Peteri 3,1 ja Ketomäki 4,3 sekuntia perässä. Viimeinenkään ei järjestystä muuttanut, vaan Teppo kaasutteli pohjat voittajan luokan 12,5 sekunnin erolla Peteriin. Ketomäki kiri, mutta kiri jäi 0,5 sekuntia vajaaksi ja luokan kolmostila. Hänelle kuitenkin suurimmat sarjapisteet. Kakkospisteet menevät Riihimäelle. Pulkkinen ajoi 4. pohjat, mutta keskeytti 5. jälkeen tekniikka vikaan. Samoin kuin avauskisan 2. Korhonen, jonka matka päättyi 4. tekniseen vikaan. Luokka 5 oli kisan suurin luokka 23 lähtijällään. Näistä sarjapisteistä taisteli 8 paria. Tero Pellinen tunnetaan kovasta yrityksestään. Tällä kertaa 2. erikoiskokeella keräiltiin sitten lisävauhtia uudelleen hangesta. Mm.
Kakkosen jälkeen kärjessä kasutteli Sami Ahonen. 1,6 sekuntia oli eroa ei-sarjalaisien Harri Kerviseen, joka oli avaus EK:n nopein. EK3 pohjat ajoi puolestaan avauskisan voittaja Kari-Pekka Saari, joka nousi samalla luokan kolmostilalle tauolle tultaessa. Edelleen ehtivät kakkoseksi tipahtanut Ahonen 3,3 nopeampana sekä kolmosella johtoon siirtynyt Kerminen 4,9 sekuntia edellä. Mikko Hastoli kisan nelosena. Sarjalaisista kolmospaikkaa piti Jani Rihu, kärken eroa kuitenkin jo reilu minuutti. Ja Bemariin totutteleva Markus Mäkelä oli nyt neljäntenä 1:20 kärjestä. Loppulenkillä luokan pohjia ajoivat Hast, Kerminen sekä Saari. Lopputuloksissa kärjessä oli Kerminen, joka löi Hastin 4,4 sekunnilla. Saari kiri viimeisen EK:n pohjillaan kolmonneksi, mutta otti korkeimmat sarjapisteet nousten samalla luokan piikkipaikalle. Sami Ahonen kaasutteli toiseksi korkeimpiin sarjapisteisiin häviten voittajasta 16 sekuntia ja Jani Rihu kolmas jo 2,5 minuuttia kärjestä. Senioreita matkaan starttasi 15 paria, joista 8 ajoi sarjan pisteistä. Avauspätkän pohjat tasasivat Markku Tuoriniemi ja Pauli Sinkkonen. Kakkosella pohjien makuun pääsi puolestaan Petteri Rantanen. Tämä kolmikko muodostikin kärjen tauolle tultaessa järjestyksessä Tuoriniemi, Rantanen plus 2,9 ja Sinkkonen plus 4 sekuntia. Tuimaa oli senioreiden taistelu myös tauon jälkeen. Sinkkonen sortui neloserikoskokeella varaslähtöön ja sai 10 sekunnin aikasakon. Tästä sisuntuneena hän takoi lopuille kolmelle pohjat ja nousi viimeisellä 3,6 sekunnilla ohi Rantasen ja luokan voittajaksi. Tuoriniemi jäi kaksikon kyydistä loppulenkillä ja kun viimeisellä EK:lla vietti vielä reilun minuutin kärkeä kauemmin, tipahti sijoitus lopulta luokan neloseksi. Mutta kolmanneksi korkeimmat sarjapisteet hän kuitenkin saalisti. Timo Ahonen ja Arto Viinikka kaasuttelivat seuraaviksi. Kaasujalkaralli ajettiin Leivonmäellä ja se oli R-Rally Cupin talvikauden päätös, vaikka ei sitä vielä siinä kohtaa tiedettykään. Kisahan piti ajaa jo aikaisemmin helmikuussa, mutta kelit eivät sitä sallineet. Kovasti teki järjestäjä töitä onnistuneen kisan eteen jäädyttäen jopa erikoiskokeita, mutta olosuhteille hekään eivät voineet mitään.
Pari ekota reidiltä jouduttiin poistamaan, mutta 5 hienoa ekota jäi kuitenkin vielä jäljelle. Nämä kuvat kertovat, millaisista olosuhteista oli kyse. Kuvat tulevat kisan toiselta erikoiskokeelta, joka oli kuitenkin numeroltaan EK4, kun kakkonen ja kolmonen jouduttiin perumaan. Kuva kertoo, miten muuttuvat olosuhteet olivat. Välillä oli lunta ja jäätä, välillä pelkkää hiekkaa. Kilpailun ilmoittautui 145 paria, voitaneenko sanoa vain, sillä kisojen siirrot ruuhkauttivat lopputalven ja samaan aikaan ajettiin naapurissa F-rallisarjan ja Joensuussa kaasuteltiin puolestaan SM-sarjan pisteistä. Luokka 12 eli nuotista ajavat neliverot. Tällä kertaa ei sarjalaisia kisassa ollut mukana. Luokan nopein oli kuitenkin Matti Latvala Subarullaan ja oli samalla myös koko kisan nopein kuljettaja. Luokka 15 eli nuotista ajavat kaksivetoautojen kuljettajat. Kisan suurin luokka kyseessä, 16 lähtiä ja 7 paria näistä sarjan pisteiden kimppu. Luokan tahtipuikkoa heilutteli Max Karhapää. Kolmet pohjat tiesivät johtopaikkaa, mutta erot olivat vielä pieniä. Vain 6 sekuntia oli eroa kolmosen jälkeen Marko Kinnuseen, joka ei kuitenkaan ajanut sarjan pisteistä. Benjamin Korhola oli sarjalaisista kakkosena 22 sekunnin päässä Karhapäästä. Sarjan venäläisvieras Roman Prokhorov oli kolmantena reilut 50 sekuntia kärkeä perässä. Eroon saattaa löytyä syy tästä ykkösen kokemuspinnauksesta. Tauon jälkeen Karhapäällä murheita ja johtopaikka vaihtui nelostilaan. Se tarjosi kuitenkin toiseksi korkeimmat sarjapisteet. Korhola otti korkeimman pistepotin ja Prokhorov oli luokan kolmonen. Luokan nopein kuljettaja oli kuitenkin Marko Kinnunen, joka kukisti kakkoseksi ajaneen Korholan reilulla 40 sekunnilla. Luokka 11, nelivetoautot, lähtiöitä 4 kappaletta, joista vain Tatu Soisalo kaasutteli pisteistä. Soisalo avasikin kisan jälleen 2 pohjillaan, mutta kolmannelle matka päättyi tekniikkavikaan. Sami Tuohinen voitti luokan, mutta pisteitä luokasta ei jaettu. Luokassa 20 protoluokka, jossa 5 paria lähti matkaan, 3 paria taisteli sarjan pisteistä. Jarno Kuupponen ja Kari Herronen muodostivat jälleen luokan kärkikaksikon. Avauksen pohjat Kuupposelle ja 2 seuraavalla luokkaa tahditti Herronen. Kolmannen jälkeen kärjessä kuitenkin Kuupponen, avaus EK kovilla pohjillaan eroa Herroseen 11 sekuntia. Herroselle pohjat myös 2 viimeisellä ja kun Kuukkonen kärsi ongelmista viimeisellä, vaihtui voittajan nimeksi Herronen. Kuukkonen ei lopulta 16 sekuntia ja kolmanneksi ajanut Katainen vain 4 sekuntia hitaampana. Luokka 17, BMW Original, lähtiöitä 4, sarjapisteistä ajoi 3 paria. Sami Hakonen oli luokasta parhaimmin hereillä ajaen 2 ensimmäisen pohjan.
Kolmannella oli Ville Pulkkisen vuoro. Hakosen pitäessä kuitenkin johtopaikan 4,9 sekunnilla Tero Karppiin. Pulkkinen oli kolmantena. Kahdella viimeisellä Hakonen ajoi vielä pohjat ja venytti voittomarginaaliin 34 sekuntiin. Pulkkinen nousi viimeisellä Karpinoihin luokan kakkoseksi. Näin Ruokkeen tien Zainzille kauden avausvoitto. Tässä pääsemme vielä hetkiseksi Hakosen kyytiin. Luokka 8, B2000 luokkaa, lähtiöitä 5 ja näistä peräti 4 paria ajoi pisteistä. Avauksessa Kari Mutkala ja Mikko Viitanen tasasivat pohjat, vaikka Viitasella hieman ohjelmaa olikin. Viitanen jatkoi samalla tahdilla myös toisella, siirtyen luokan kärkeen. Kolmannella oli jälleen Mutkalan vuoro ja samalla hän siirtyi luokan kärkipaikalle 9 sekunnin erolla Viitaseen. Viimeisen erikoiskokeen maalipäässä Pelto Oikea yllätti monen monta kuljettajaa. Eräs heistä oli Kristian Pannula ja Linda Liponen, jotka kaatoivat Seattinsa vain muutama 100 metriä ennen pätkän maalia. Auto säilyi kuitenkin sen verran ehjänä, että matkan teko jatkui ja pari pääsi maaliin asti ja siitä hän toki piti myös iloita. Kahdella viimeisellä Mutkala ei antanut enää Viitaselle mahdollisuuksia, vaan ajoi molemmille pohjat ja voitti lopulta luokan 44 sekunnin erolla. Rami Härkönen kaasutteli luokan kolmoseksi, mutta jo 2 minuuttia jääneenä. Luokka 7, B1600 luokka, 10 paria starttasi matkaan, näistä 4 oli pistekelpoisia. Joonas Tonteri takoi pohjat kolmelle ensimmäiselle johtajan kisaa 11 sekunnin turvin. Alussa kakkosena kaasutteli Ilkka Manier, mutta hän sortui ulosajoon kolmannella ja kakkoseksi nousi Timo Karinen, mutta matkaa kärken oli jo yli 1,5 minuuttia. Kolmosena Janne Rissanen, joka jahtasi 15 sekunnin päässä Karhista. Tonteri tykitti pohjat myös kahdelle viimeiselle ja voitti luokan 30 sekunnin erolla toista kertaa peräkkäin ennen ei-sarjalaista Ari Pentinmäkeä. Karhiselle kakkospisteet minuutti 10 voittajasta. Rissanen ei pystynyt haastamaan Karhista, vaan jäi lopussa lisää maalissa eroa 47 sekuntia, mutta kolmanneksi korkeimmat sarjapisteet. Luokka 6:ssa taistelivat senioriluokan kuljettajat, lähtiöitä 16 kappaletta, joista puolet ajoi sarjan pisteistä. Seniorissa tutut nimet miehittivät kärkipaikat. Avauskisan voittaja Petteri Rantanen ajoi pohjat avauksessa ja kolmannella erikoiskokeella ja johto oli 6,8 sekuntia.
Alussa Pauli Sinkkonen oli kakkosena, mutta kolmannella Markku Tuoriniemi nousi kakkospaikalle. Ero kärkeen nyt 7 sekuntia. Sinkkosella kirittävä riitti 14 sekunnin verran ja Pasi Kämäräinen oli luokan nelosena. Pohjillaan vain 1,5 sekunnin päähän Rantasesta ennen kilpailun viimeistä EK:ta. Viimeisellä Tuoriniemi löi Rantasen 15 sekunnilla ja nousi luokan voittoon. 3 kisaa, 3 eri voittajaa. Väliin mahtui myös ei-sarjalaisista Timo Nousiainen jääden voittajasta 11 sekuntia, mutta hän ei siis sarjapisteitä saalistanut. Rantasella toisiksi korkeimmat sarjapisteet ja Sinkkoselle 3. pisteet. Luokka 5, viritetyt autot yli 2100 kuutiota, lähtijöitä 10 kappaletta, sarjapisteestä taisteli 5 paria. Poissa oli myös avauskisan voittaja Kari-Pekka Saari, joka taisteli saman aikaan F-rallisarjan pisteistä naapuripaikkakunnalla. Sami Ahonen oli jälleen parhaimmin hedellä ja otti luokan ensimmäisen vetovuoron ajaen pohjat 2:lla erikoiskokeella. Jani Rihu oli molemmilla kakkonen ja 15 sekunnin päässä kärjestä kakkosen jälkeen. 3:lla Rihu ajoi pohjat nousten luokan kärkipaikalle, kun Ahonen vietti erikoiskokeella reilun minuutin kärkeä kauemmin ja tippui sarjalaisten 4:nneksi. Väliin kiilasi Pasi Hirvikoski ja Sami Tikkanen. Tässä järjestyksessä luokassa tultiin myös maaliin. Rihu voitti 7 sekunnilla Hirvikosken, Tikkanen 3. ja Sami Ahonen otti 4. tilan pisteet. Luokka 4, viritetyt, enintään 2100 kuutioiset, lähtiöitä 16 kappaletta ja näistä 4 taisteli sarjan pisteistä. Niko Jalava aloitti kisan vahvasti ajamalla 10 sekunnin pohjat, mutta 2:lla pieniä murheita spinnauksen myötä ja sijoitus tippui luokan 5:nneksi. 10 sekuntia oli matkaa kärkeen toisen ajetun pätkän jälkeen. Kolmen pätkän jälkeen luokan kärjessä oli Kyösti Kotamäki. Vain henkäyksen oli perässä Olli Rämänen, eli 0,3 sekuntia. Rämänen ei kuitenkaan ajanut pisteistä. Jalava oli 6 sekuntia kärjestä ja kiinni luokan kakkospisteissä. Jussi Kananoja sarjalaisten 3:na reilun minuutin päässä kärjestä. Kilpailun 6:nnella erikoiskokeella Jalava ajoi 15 sekunnin pohjat ollen koko joukon nopein kuljettaja ja nousi takaisin luokan kärkeen. Pohjat viimeisellä tiesivät lopulta 15 sekunnin voittoa Olli Rämäseen. Kotamäki oli kiinni luokan tosi korkeimmissa pisteissä, mutta hän suistui viimeisellä erikoiskokeella ulos ja näin.
näin ollen ei pisteitä hänelle. Luokan kakkospisteet kuittasi Jussi Kananoja, vaikka eroa kärkeen tuli reilut 4 minuuttia. Luokka kolmosessa ei viritetyt autot, enintään 1650 kuutiota, lähtiöitä 11 ja 7 näistä tavoitteli sarjan pisteitä. Luokan kärjen muodosti jo tuttu trio. Avauksen pohjalta jo jälleen Torniossa voittanut Mikko Kurkela. Kakkosella oli Marko Mansikkamäen vuoro ajaa pohjat. Kärkeen nousi kuitenkin tasaisesti ajanut Juho Nykänen. Eroa Mansikkamäkeen vain 1,5 sekuntia. Kurkela oli kolmantena 10 sekuntia kärjestä. Nykänen johti kisaa vielä ennen viimeistä erikoiskoetta, mutta 2 viimeisellä Mansikkamäen ajaessa pohjat nousi hän samalla luokka voittoon 10 sekunnin erolla Nykäseen, jolla viimeinen EK ei oikein sujunut. Tässä pääsemme hetkiseksi Nykäsen kyytiin kisan viimeiselle erikoiskokeelle. Kurkela tipahti luokan kolmospaikalle ottaen myös kolmostilan pisteet. Väliin mahtuu kuitenkin ei-sarjalainen Raimo Kovanen. Luokka kakkosessa ei tällä kertaa lähtiöitä ollenkaan. Luokassa 1 kilpailtiin historiklaitteilla alle 1350 kuutioisilla lähtiöitä 6 kappaletta, joista sarjapisteitä tavoitteli 3 paria. Ari Liimatainen sekä Tornion ykkönen Janne Solatie muodostivan avauksen kärkikaksikon. Liimatainen jatkoi pohjilla myös 2 seuraavalla. Johto vitosen jälkeen oli 39 sekuntia Solatien ollessa kakkosena. Liimatainen jatkoi täysillä loppuun asti ja ajoi suoran eli 5 pohjaa 5 mahdollisesta. Voittomarginaali maalissa lähes 2,5 minuuttia. Solatie ajoi kakkoseksi ja otti samalla myös 2. korkeimmat sarjapisteet. Luokka 9, nuorten luokka, lähtiöitä 6, 3 oli sarjapistekelpoisia. Timo Koskiselle merkattiin avauksessa nopein aika. Toisella puolestaan Tomi Tiilikainen ajoi pohjat ja siirtyi luokan kärkeen. Hän oli nopein myös kolmosella. Johto oli kuitenkin vain 3 sekuntia. Aatu Hirvikoski oli kolmospaikalla, kärkeä perässä 17 sekuntia. Tiilikainen jatkoi vahvoja otteita myös 2 viimeisellä ajaen molemmilla pohja. Koskinen joutui keskeyttämään ennen viimeistä tekniikkavikaan ja näin ollen kakkoseksi kurvaili Aatu Hirvikoski.
häviten minuutin ja 16 sekuntia viimeisestä. Talven neljäs osakilpailu piti ajaa Suomussalmella maaliskuun puolivälissä, mutta korona perui kisan vain paria päivää ennen, joten tässä pistetilanne talvikauden jälkeen. Pistekärjessä tasapisteen Juho Nykänen, Petteri Rantanen sekä Max Karhapää. Heillä kaikilla 32 pistettä. Vain pisteen perässä ovat Mikko Kurkela sekä Pauli Sinkkonen. Kaksi pistettä ovat jäljessä puolestaan Marko Mansikkamäki sekä Markku Tuoriniemi. Jani Rihu sekä Sami Ahonen ovat siellä 8-9. Ja Kari-Pekka Saari, huolimatta että täällä kisassa ei mukana ollut, on pistetilaston 10. 24 pisteellä. Talvikauden päättyessä kesäkauden avauksesta ei ollut minkäännäköistä tietoa. Mielenkiinnolla odotettiin, koska päästäisiin jälleen taistelemaan sarjan pisteistä.